Tänään pannaan Pilsner Urquell ish. Morjesta kaikille, mun nimi on Mikko, kanava on Resepti, joka on ikuisella ruoan ja juoman tutkimusmatkalla kohti 100 000 tilaajaa. Tänään ollaan tutkimusmatkalla Pilsner Urquellin ihmeelliseen maailmaan, kun yritetään itse kloonata tää resepti. Tai tää nyt ei tule ole ihan täys klooni. Mä löysin Brewfather-appista sen kloonireseptin ja mä muokkasin sitä itselleni hieman sopivammaksi. Tässä originaali Pilsnerissähän on 4,4 potkua. Nyt kun ollaan kotioloissa ja meillä on mahdollisuus, niin pumpataan sitä vähän ylös. Eli lähelle 6. Mä oon aika varma, että tää bisse kestää sen. Eli tänään tehdään laageria ensimmäistä kertaa. Ja pidemmittä puheitta, avataan sitä bisse ihan eka ja katsotaan vähän, että minkälaista olutta me halutaan saada ensinnäkin aikaiseksi. Pilsner Urquellhan on hyvinkin tämmönen ikoninen tsekki lager pils. Ja niin kuin näkee, väri on kaunis, tommonen kultainen, hyvät hapot, tuoksu erittäin raikas, tommonen crisp. Ja maku myös. Aivan mahtava mallasprofiili. Ja sen lisäksi sieltä tulee toi humala sillä on sopivalla tavalla esiin. Tää on oikeesti ihan ehdottomasti yksi mun lempparibissejä näistä kaupallisista kaljoista. Ja jos me saadaan nyt jotain tällaista aikaiseksi, niin meitsistä tulee iloinen mies. Nyt mä en mene ihan detaileihin sen alkuperäisen reseptin kanssa, koska mä en todellakaan tiedä sitä. Mutta mitä me tullaan tekemään tänään, niin lähdetään mallasprofiilista. Meillä on täällä ihan base maltina Pilsner-mallasta, vähän yli 4 kiloa. Ja sitten meillä on toinen mallas, tämmönen Karapils Weyermannilta, mitä tullaan käyttää 500 grammaa. Ja siinä on meidän koko mallasprofiili. Tähän mä oonkin jo valmistellut nämä kaikki maltaat valmiiksi. Kohta ne rouhitaan ja sitten voidaan aloittaa mäskäys. Mäskiveteen mä oon valmistellut tällaisen pienen koktailin, eli tähän tuli maitohappoa. Vittu. Eli mäskiveteen mä oon valmistellut tämmöisen pienen koktailin, mihin tuli maitohappoa ja ihan vähän kalsiumkloridia, jotta me saadaan se vesi oikeanlaiseksi. Ja maitohapon avulla alennetaan sitä pH:ta lähelle 5,2. Humalana toimii tänään saas. Ja tää on käsittääkseni sen alkuperäisen reseptin ainut humala. Ja me tullaan noudattelemaan sitä. Sitten hiivana White Labsin VLP-kasistaa Pilsner Lager Yeasti. Pitchataan suoraan ineen heti kun on keitto valmis ja viere on oikeassa lämpötilassa. Eli tää pitchataan suoraan käymisastiaan. Käymisastiana toimii tänään Fermchilla. Ja käytetään tää 11 asteessa. Ja miten me saadaan 11 astetta on niin, että meillä on tämmönen Inkbirdi ja jääkaappi, mikä sitten toimii termostaattina ja pitää meidän lämpötilan tasaisena 11 asteessa koko sen pari viikkoa tai mitä ikinä siinä käymissä nyt meneekään. Käymisen jälkeenhän tulee niin sanottu laagerointiaika. En osaa sanoa nyt kauan se kestää, mutta joitain viikkoja. Pidetään siis sitä bisseä todella pienessä lämpötilassa, missä sitten maut kirkastuu ja niin kirkastuu myös itse olut. Ja nyt kun kirkastumista puhutaan, niin meillä on tämmöistä protaflokkia, millä saadaan pikkasen kirkastumaan toi bisse, heitetään tätä siinä keito-ohessa. Ja sitten on suositellut tällaista hiivaravinnetta, mitä pistää myös ihan pieni määrä tuonne vierteen sekaan. Tässä on aika lailla kamat, mitä tarvitaan. Hyvin yksinkertainen resepti. Mutta tietäjät tietää, että Pilsner Urquelliahan pils-tyyppistä olutta ei normaalisti edes tehdä näin, vaan käytetään niin sanottua dekoktiomäskäystä, jota mä en aio tehdä tänään. Eli dekoktiomäskäys on tarkoittaa periaatteessa sitä, että aloitetaan se mäskäys, se ihan normaali mäskäys, pikkasen pienemmällä lämpötilalla kuin normaalisti. Otetaan sitä mäskistä tietty osuus, esimerkiksi 1/3, ja keitetään sitä hetki, noin 10-15 minuuttia. Ja nyt kun tää lyödään sitten takas sinne alkuperäiseen mäskiin, se tulee nostaa sen lämpötilaa, ja tuo sit jotain, en osaa sanoa mitä, lisää tähän bisseen, mutta tällä tavalla olen lukenut, että dekoktiomäskäys toimii. Ja tällä tavalla kuulemma alkuperäinen Pilsner Urquell tehdään. Yksinkertaistettuna siinä on kuulemma kymmeniä erilaisia vaiheita, mitä me ei täällä kotioloissa
voidaan edes alkaa tekemään, mutta tämä dekoktiomäskäys on ilmeisesti lähimpänä sitä alkuperäistä prosessia, mitä pystyy tekemään. Mutta me ei dekoktiomäskäykseen tällä kertaa lähdetä. Me tehdään ihan normaali mäskäys 67 asteessa tunnin verran ja sen jälkeen mash out 75 asteessa. Eli pumpataan se lämpötila vielä pikkasen ylöspäin ja sitten tehdään vasta huuhtelut ja muut. Eli vähän uutta settiä siinäkin, mitä ei olla tällä kanavalla vielä kokeiltukaan. Enkä ole itsekään kokeillut koskaan. Mutta se, miksi mä en halunnut tuohon dekoktiomäskäykseen lähteä vielä tässä videossa, on se, että mä haluan nähdä sen eron. Eli nyt teen tällaisella ihan normaalimäskäyksellä tämän prosessin, ja sitten mä haluan tehdä sen dekoktio erikseen, ja katsoa, että onko siinä mitään eroa. Hieno homma, tässä oli alkupuheet, nyt aletaan murskaamaan maltaita, ja sitten aletaan mäskäyshommat. Siinä meidän maltaat ja tuntuu, että hyvin maltillinen määrä maltaita tällä kertaa. Joo, ei mitään. Nyt mäskäys hommiin. Näin ja niin kuin sanoin, niin mäskätään 67 asteessa tunti. Nyt mä oon nostanut tämän veden lämpötilan 70 asteeseen, koska nyt kun me noi mäskit tonne laitetaan ineen, niin se tippuu pari astetta. Siellä muuten pulputtaa aikaisemman panopäiväkirjan kiljut. Akkuvesi ei liity mitenkään tähän tilanteeseen. Siellä on vielä yksi pönttö. Sit vaan maltaat inee. Ja niin kuin aikaisemminkin, käytetään riisin kuoria mäskäyksessä. Noin. Sit lämpötila tiputetaan tuohon 6-7 tosiaan. Joo, eli mä otin pikkasen tuota vierettä tänne mukiin, tällaiseen jääveteen, ja mittaan kohta pH-arvon tästä. pH näyttää olevan 5,5, mikä on ihan jees. Mä tavoittelin sitä 5,2-5,3, mutta tuokin on ihan hyvä. Okei, mäskäys peruslämpötilalla on valmis. Nyt pumpataan vähän lämpötilaa ylöspäin. Kohta katsotaan, kun tää on valmis tässä, tää mäskäys, että paljonko meidän ominaispaino on ennen keittoa. Ja tottahan toki meidän pitää ottaa pieni maistiainen tästä vierteestä tai mäskistä. Makiaa on. Tässä välissä lämmitetään meidän huuhteluvesi noin 67 asteeseen. Yes, nyt on mash out lämpötila saavutettu 75 astetta, jotenka voidaan aloittaa huuhtelu. Sit vaan huuhteluvettä perään. Tässä välissä lämpötila on toki nostettu jo tänne 100 asteeseen. Eli päästään sitten kiehuttaa tätä vierettä heti, kun huuhtelu on tapahtunut valmiiksi. Ja nyt mä kerään vähän tätä moskaa, mitä tähän päälle muodostuu, ja heitän ne veksi. Yes, eli sitten aloitetaan kiehuttaminen, ja nyt tässä on 60 grammaa saas humalaa, joka me heitetään ihan ekana tonne sisään. Nyt annetaan olla puoli tuntia. Ja sitten taas 60 grammaa saassia. 30 minsaa taas mennyt, jotenka on aika heittää uudet humalat sisään. Seuraavan kerran taas vartin päästä. Eli nyt mä alan annostella protaflokkia, eli tätä kirkastusainetta, sekä sitten tätä hiivan ravintoainetta. Ja tätä protaflokkia yleensä laitetaan ihan minimaalinen määrä, eli 2 grammaa 100 litraan.
Ja nyt kun meillä tulee 20 litran satsi, niin mä pistän 0,4 grammaa 15 minuuttia ennen kiehumisen loppua. Näin. Ja nyt mä pistän tätä hiivaravinnetta saman verran sitten. 0,4. No niin, vartti aikaa kiehumisessa ja sinne menee nyt toisiksi viimeinen erä hopseja. Ja sitten nämä hiivaravinteet sekä kirkastusaine. Lämpö pois ja sitten viilennetään tämä vierre 75 asteeseen. Mutta sitä ennen desinfioidaan tämä meidän viilennin tuolla kiehuvalla vierteellä. No niin, nyt on viimeinen annos humalia tuolla Hopspiderissa ja lämpötila 76, 75 pidetään nyt semmoinen 20 minuuttia ja sitten aletaan laittaa vierrettä käymisastiaan. Nyt voidaan tässä samalla valmistella meidän käymisastia jo, eli ihan ensimmäisenä tiputetaan tuonne tuota desinfiointiainetta ineen. Laittaa toi korkki tuohon päälle ja sitten alkaa vähän ravistelee. Noin, nyt on käymisastia desinfioitu letkun pää täältä. Ja se kannattaa jättää tuohon aika ylös, niin se samalla ilmaa pikkasen sitä vierrettä, mikä tippuu tonne. Sitten tuosta tuo lämpötilaprouppi tonne, niin nähdään ja saadaan oikea lämpötila tuolle vierteelle. Sitten vaan pumppu päälle ja vesihana päälle. Ja sieltä alkoi meidän vieret tulemaan. Ja tuo on nyt se lämpötila, mihin me stabiloidaan tuo lopputuote. Pöllitään tuosta välistä vähän vierettä, niin nähdään vielä final gravity. Tiedä saako tästä mitään selvää, mutta 0,55. Ja näin se vaan alkaa taas yksi oluen täyteinen päivä olemaan täynnä. Jännän näköinen tää vierre. Musta tuntuu, että se johtuu siitä Protaflogista, ehkä se kirkastusaine, mikä tekee tän, että tää ikään kuin paakkuuntuu tällain. En oo varma, mut pistä tohon alle, jos tiedät syyn. Nyt otetaan tää meidän hiiva. Ja heitetään se vaan suoraan tonne sisään. Eli tosta noin. Sinne menee. Hienosti kansi päälle. Pukitaan se. Sitten vähän heilutellaan. Noin. Nyt annetaan sen olla ehkä noin 12 tuntia tai niin kauan, että se on alkanut käymään. Ja sit laitetaan se tonne 11 asteeseen meidän jääkaappiin käymään. Eli se aloitus pitää olla nyt kuitenkin huoneen lämmössä tai normaalissa käymislämpötilassa. Ja meidän OG, eli Original Gravity, oli 1,055. Ja jos me päästään tähän 1,012, niin meille tulee 5,7 potkusta, joka on ihan juurikin sitä, mitä haettiin. Onnistui erittäin hyvin. Mut jees, metsi lähtee tästä nyt pizzan paistoon. Ja huomenna vielä laitetaan jääkaappiin ja sitten annetaan käydä kunnolla. Adios! No niin, 20 tuntia mennyt ja mä huomaan, että sellaista ihan pientä kuplaa alkaa muodostua tonne nesteeseen. Ja se on sen merkki, että meidän olut on alkanut ihan vähän käymään. Ja niin kuin sanoin, me halutaan käyttää tää olut 11 asteessa. Ja nyt tää Inkbirdi, joka on yhdistettynä tähän jääkaappiin, pitää huolen, että lämpötila täällä jääkaapissa pysyy 11 asteessa koko tämän prosessin ajan. Ja nyt mä sain tän käymisastian tänne jääkaappiin. Ja pistetään tää lämpötilaprouppi tollasen pienen styroksen sisään
tähän kaivamisastian kylkeen, jotenka nyt se mittaa sen 11 astetta tästä. Sitten vaan jääkaappi kiinni ja katsotaan, miten lähtee käyminen etenee. No niin, katsokaas mitä täällä on. Eli meidän laakeri on nyt ollut täällä, mitäs tää nyt on, tasan 3 viikkoa, tasan 11 asteessa. Ja niin kuin nähdään, niin paine pöntössä on kasvanut. Tää on luultavasti käynyt nyt loppuun, se on sen verran aikaa siellä viettänyt. Mutta sehän selviää vain yhdellä tavalla. Ja se tapa on ottaa pieni näyte tuolta ja lukee meidän ominaispaino. Päästetään ihan aikaksi vähän näitä suurempia höyryjä pois tuolta. Tuoksuu ainakin laakerille. Nyt annetaan vahdon vähän tasaantua ja kohta katsellaan mitä meillä on täällä. On se ainakin ihan laakerin väristä. No niin, kattokaa sitten tota. Elikkä meidän laakeri näyttää ihan laakerilta. Ja tää tuoksu on todella raikas. Siis pilsmäinen. Tässä on jopa sitä Pilsner Urquellia aika paljonkin. Ehkä joku semmonen, ei ehkä ihan niin raikas, mitä Urquelli esimerkiksi on. Ja se tarkoittaa sitä, että tää vaatii ehkä pieniä toimenpiteitä vielä. Ja niin kuin näkyy, niin tämähän ei ole ihan kirkasta vielä tässä kohtaa. Eli myös kirkastamiseen tarvitaan pikkasen aikaa. Mutta nyt meitä kiinnostaa ominaispaino. Ja toki myös se, että miltä tämä tässä kohtaa maistuu. Humalainen, semmoinen mukava katkero, kitkeryys tulee tuolta alkupää humalista. Yllättävän raikas ja yllättävän Pilsner Urquelli -mainen oikeesti. Sanoisin, että tässä on potentiaalia. Ja nyt niin kuin näkyy, tässä on aika paljon happoa, joten mä pikkasen pyörittelen tätä lasista toiseen, että saadaan mahdollisimman luotettava luku tuolta ominaispainosta. Mä oon jossain huomannut, että toi hiilihappo vähän sotkee sitä, se nostaa jotain mittaria vähän ylöspäin, mutta mä nyt pikkasen aikaa huljuttelen näitä tässä. Sit annan olla vielä tuossa pöydällä ehkä jonkun tunnin verran. Ja katsotaan, että mikä meidän ominaispaino on sen jälkeen. No niin, siinä se on. Ja mä oon tosiaan hajottanut sen mun ominaispainomittarin, jotenka nyt katsotaan platoasteikolla. Jostain syystä panimot käyttää tätä platoasteikkoa yleensä. En tiedä miksi. Pistäkää tuohon alakertaan, jos tiedätte. Mutta huomataan, että platoasteikolla meillä on nyt arvosana 5. Meillä onneksi on tällaisia näppäriä kalkuleitoreita täällä internetin syövereissä. 5han tarkoittaa sitä, että ominaispaino on 1,0197, mikä ihan ei ole siellä, mihin me nyt tähdätään, koska me tähtäsimme 1,012 tässä alueessa. Mutta hätä ei ole tämän näköinen. Nyt me tehdään niin sanottu diacetyylilepo, diacetyl rest in English, jossa nostetaan tätä lämpötilaa, missä toi pönttö nyt on, muutamalla asteella. Mä taidan nostaa 5 asteella, eli 11 asteesta nyt jonnekin tuonne 16 asteeseen. Annetaan sen käydä loppuun nyt siinä lämpötilassa. Ja tässä samalla, mitä tapahtuu, tämän loppukäymisen ajan pikkusen isommalla lämpötilalla, meidän pitäisi päästä eroon sitä diacetyylistä, mikä sitten aiheuttaa näitä pieniä sivumakuja tähän bisseen. Kerron teoriaa myöhemmin teille siitä enemmän, kun opiskelen asiaa lisää, mutta sen tiedän, että sivumakuja on. Tuossakin ehkä ihan vähän jotain maistuu ja tuoksuu. Onko se sitten se diacetyyli? En tiedä. Mutta pumpataan tuo lämpötila vähän ylös ja annetaan pojan käydä vielä muutama päivä ja katsotaan sitten tilanne uudestaan. Tämähän pitäisi olla tämän kanssa kohtalaisen easyä. Tosta heitetään se. Pistetään 17 asteeseen. 17 astetta. Here we come. Tarkoittaa siis sitä, että tämän voi lähestulkoon jättää auki hetkeksi, että se saa vähän ympäröivää ilmaa. Ja niin kuin näkyy, tämä paine on alkanut jo hei nousee täällä ihan hetkessä. Eli se tarkoittaa sitä, että kyllä siellä vielä käymistä tapahtuu. No niin, sunnuntai 13.6. ja meidän pils alkaa olemaan pullotuskunnossa, tai tässä tapauksessa kegityskunnossa. Tämä on ollut aika raskas ralli. 26.4. aloiteltiin ja olikohan 18.5. kun mä tein ne diacetyylilevot ja muut. Ja sitten mitä tapahtui sen jälkeen,
niin mä laitoin lämpötilan yhteen asteeseen tonne jääkaappiin ton Inkbirdin avulla, jotenka se on nyt ollut laageroitumassa tuolla jääkaapissa yli 3 viikkoa, oikeastaan lähemmäksi 4. Mutta joka tapauksessa nyt on aika tsekkaa ominaispaino vielä viimeisen kerran, sit pistään kegiin ja totta kai maistetaan meidän olutta samalla. Kattokaas, hienosti helmeilee. Se on tullut tuolta viileästä tänne lämpimään, niin tulee tällaisia pikkupisaroita. Näyttää vähän sameelta, mutta niin kun ei ole kyllä mitään muuta shaisee tuossa pississä, että aika puhtaan näköinen olut muuta. Harmittavasti ominaispaino ei juurikaan hätkähtänyt siitä edellisestä lukemasta. 1018 tällä kertaa. Eli kaikkihan lähti 1055:sta, nyt on 1018. Eli meidän prosenttimme on suurin piirtein 4,9, joka on vähemmän mitä alun perin haluttiin, tai minä halusin. Mutta nyt tässä välissä tuli yhdeltä katsojalta erinomainen maili mulle, joka selitti tätä asiaa hieman perinpohjaisemmin. Eli tästä lähtien mä tuun jokaisessa panossa käyttämään hiivaa mieluummin enemmän kuin vähemmän, sillä hiivan määrällä on ilmeisesti hyvinkin paljon merkitystä lopputulokseen ja juurikin niihin sivumakuihin ja tietenkin tähän itse käymiseen. Eli jos mä nyt oikein tämän asian ymmärsin, mun täytyy pikkasen opiskella lisää, niin sä et oikeastaan voi käyttää hirveästi liikaa hiivaa, mutta sä voit käyttää ehdottomasti liian vähän hiivaa. Ja nyt musta tuntuu, että jos mulla olisi ollut täällä enemmän hiivaa, niin tämäkin olisi saattanut käydä loppuun, koska niitä sokereita jäi tonne ja tässä ei ollut sellaisia sokereita, mitkä ei kävisi. Mä oon dorkana kattonut tätä Brewfatheria silmät kiinni. Siellähän siis on siinä hiivakohdassa ihan selkeästi, kun pistää scale tai joku vastaava, niin se laskee sulle kuinka monta pakettia sun pitäisi laittaa sitä samaista hiivaa siihen sun panoon. Kun meitsi on mennyt aina yhdellä, oli satsi minkä kokoinen tahansa ja ihan sama minkä potkusta bissejä ollaan tekemässä. Mutta jos haluaa puhtaampaa käymistä ja muuta semmoista, mä yritän paneutua tähän asiaan lisää, niin mä voin kertoa sitä teillekin, mitä kaikkea hyötyä siitä on, mutta hiivaa kannattaa pistää enemmän kuin minä täällä olen opettanut teille. Mutta joka tapauksessa, bisse alkaa olla sillä osin selvä. Nyt mitä me tehdään, pistään ensimmäisenä kegiin. Tässä meidän kegissä on tällä hetkellä desinfiointiaineet sisällä. Jotenka minä desinfioin tämän, sitten kekitämme oluen ja totta kai maistamme, mitä meillä on lopputuloksena. Sitten tykitetään vähän CO2 tänne sisään. Noin. Ja nyt käymisastiaa paine kiinni. Ja sitten tää nesteletku kiinni. Ja nyt pitäisi alkaa tulee nestettä suoraan kegiin. Siellä suhisee. Ja nyt kun tästä päästään vähän tätä painetta pois, niin se hiilidioksidi lähtee veksi ja syrjäyttää sen hapeen, mikä tänne kekiin on mahdollisesti jäänyt. Eli ei tule mitään hapettumisongelmia. Hyvät tuoksut tulee tosi. Nyt alkaa näköjään tulemaan vaahtoa tuolta, eli varmaan parempi lopettaa tää. Joo, se alkaa olla niin täynnä, että toi alkaa vaahtoa, koska tässä Fermchillassa, kun tällä tekee näitä oluita, niin sehän samalla myös hapottaa tota olutta. Eli saadaan pikkasen sitä hiilihappoa jo tossa käymisen aikana. Mut nyt mulla tulee todella jännittävä eksperimentti, nimittäin mä aion käyttää tätä samaa käymisastiaa nyt kun mä lähden lomalle, pistää samanlaisen pilsin tänne käymään muutamaksi viikoksi. Ja mä en aio putsata tätä ollenkaan tässä välissä. Elikkä mä käytän nämä samat hiivat, ihan kaikki samat setit ja heitän vielä toisen paketin hiivaa ja annan käydä. Katsotaan mitä siitä tulee. Koska tässä välissähän tänne ei ole voinut mennä mitään paskaa. Se on niinku fakta. Mut joo, nyt käymisastia odottelemaan seuraavaa panoa. Ja nyt tehdään tälle tämmönen nopeahko force carbonation ton CO2 kanssa. Tämähän tehtiin jo jossain panojaksossa, se on tehty, mutta tehdään se nyt uudestaan. Ja sehän tehdään niin, että laitetaan tää meidän keki kyljelleen ja aletaan painaa CO2 tonne aika suurella paineella. Mä pistän nyt tohon, mitä tää nyt on, joku 30 psi. 3 baaria, vähän yli 30 psi.
ja sitten aletaan heiluttelemaan. Ja me kuullaan, kuinka toi CO2 imeytyy tuonne nesteeseen. Jees, eli tämähän on vastaava prosessi, mikä SodaStreamissa tulee, kun pakotetaan se CO2 sinne nesteeseen, mutta nyt pikkasen kuitenkin tätä painetta pois täältä ja sitten voidaan kaataa meidän olutta lasiin. Tämä on onneksi vielä kylmää. Eli tästä lähtee meitsin ensimmäisen pilssin tuopitus. Oho. Vähän liikaa ehkä happoja, mutta ei se mitään. Annetaan tasaantua. Ihan hauskan näköistä se on. Ja nyt totta kai meidän pitää vertailla tätä aitoon ja alkuperäiseen urguelliin. Hieman eri värinen ainakin. Ihan hyvännäköisiä molemmat bisset, pieniä värieroja. Siinä on meitsi. Siinä on aito ja alkuperäinen. Sanoisin, että tästä katsottuna jopa aika identtisiä. Tietenkin tähän on nyt tullut tätä huuroa vähän laseihin. No niin, aivan huikeeta, että ollaan nyt päästy tähän pisteeseen. Tämä on ollut, niin kuin sanoin, niin aika pitkä prosessi. Mutta laagerin teko näyttää olevan hauskaa hommaa ja nyt maistetaan, onko se myös palkitsevaa sitten. Tuoksu, hyvin tommonen laagermainen, pilsmäinen, hyvä tuoksu. Urguellissa tulee ehkä se mallasprofiili enemmän. Ja tässä tulee taas niinku mallasprofiili, joo, mutta sitten ihan pikkasen myös ne humalat. Mutta hyvin, hyvin samanoloisia tuoksuja. Otetaan maistiaine. Oh wow. Tää on tosi hyvää bissee. Erittäin hyvän makuinen bisse. Nyt otetaan heti perään tästä urguellista. Joo, kyllä tästä tunnistaa toki, että urguellia, urguellishia, eli ei voi ihan niin kuin klooniksi sanoa, mutta hyvin paljon samoja piirteitä. Tässä mun versiossa tämä mallasprofiili ei todellakaan ole niin tavallaan vahva kuin tässä. Ja nyt mä aloin miettiä sitä, että olisiko se mäskäys niin kuin tekniikka, dekoktiomäskäys vai miksi sitä kutsutaan, miten urguelli tehdään. Voidaan ehdottomasti jossain kohtaa koittaa sitä, mutta mä oon todella ylpeä itsestäni, että mä sain edes näin lähellä olevaa börstaa. Mutta ainut mikä tässä ihmetyttää on tää väri. Eli vaikka mä pistin sinne protaflokit ja muut, niin tää ei kyllä kirkastunut ihan täysin. Kun sit taas katsotaan urguelliväriä, niin tämähän on ihan täysin kirkas olut. Mulla on muutenkin ihan vähän vaaleampi, johtuen varmaan siitä mallasprofiilista. Mutta hyvä olut. Harmi, että mulla ei täällä ketään kaveria nyt maistelemassa mun kanssa. Voisi antaa oman mielipiteen, mutta sanoisin, että tämä bisse menee ehdottomasti jatkoon. Ja nyt mä teen tämän seuraavan tosiaan noilla vanhoilla hiivoilla suoraan tuonne käymisastiaan. Voin antaa siitä sitten päivityksen myöhemmin, että miten se meni. Mutta näillä puheilla erittäin hyvä olut. Hyvin tämmöinen puhdas maku tässä on ja ei todellakaan itse en ainakaan arvaisi ekana, että tämä on mikään kotitehty bisse. Maistuu niin kuin ihan aidolta oluelta. Vaikka tuossa reseptissäkin sanottiin, että on tosi humalainen, niin ei mun mielestä tule missään nimessä häiritsevästi. Onhan pilssikin, urguellikin aika humalainen, eli siinä tulee se semmoinen pieni kikki sieltä humalasta lopussa.
just sillä hyvällä tavalla. Mutta hei, sitä jakso alkaa nyt tässä. Kiitos erittäin paljon, kun katsoit jakson. Ja mahtavaa settiä. Toivottavasti saadaan seuraavastakin pilsistä hyvä. Ja panopäiväkirjoihin varmaan palataan sitten vähän syksymällä uudestaan, mutta siellä tulee hyvää settiä, varmasti on luvassa. Että, ei muuta kuin pysy kanavalla, muista tilaa kanavaa, jos dikkasit, muista painaa sitä likea, jos tykkäsit videosta. Seuraavaan jaksoon, adios. Ai vitsi. Kyllä tämän pöntön kanssa kehtaa lähteä kesälomille. Mä heitän sen vielä tuonne jääkaappiin yöksi, niin paineet päälle ja saa vähän lisää vielä tota hiilihappoa, vaikka nytkin tässä on aika hyvin jo, mutta sitä ei koskaan tunnu olevan liikaa. Jes, metsä nauttii tässä nyt olutta ja alkaa kuvaa seuraavaa jaksoa. Adios.